Vähän sellaista raskaa oloista. Ei oikein tunnu, että kaikki paukut olisi kasassa. Ei saatana. Mitäkään tässä on tullut luvattu? Tervetuloa tänne Töölön kisahalliin tämän iltaiseen nyrkkeilyiltaan. Jaha, sieltä saapuukin jo kunnia vieraita. Jukka Järvinen näytti aika pihalla olevalta. No, hän on muutama raskaansairaan nyrkin ottanutkin vastaan. Sitten mennäänkin heti jo ensimmäiseen otteluun. Raskaansarjan miehet lyövät tosissaan. Vastakkain ovat Lazar Stojanovic Serbiasta. Tämä on hänelle herran jumala, ajattelin, että tulee vähän urheilullisempi kaveri. No, ei se mitään. Tämä on hänen toinen otteluunsa ammattilaisena. Hänellä on yksi häviö alla. Sieltä hän saapuu kehään. Näyttää tämmöiseltä tyypilliseltä serbialaiselta. Jos... Voi herran jumala. Eihän siis... Nyt... No, näitä taksikuskeja on tullut. Ja vastustaakseen hänelle tulee Suomesta Niklas Hyvärinen. Hyvärinenhän otti Vesileppis-areenalla tässä taannoin ensimmäisen ammattilaisottelunsa Amin Asikaisen jäähyväisottelussa. Hyvärinen tyrmäsi reilussa minuutissa ja kyllä näytti todella, todella kovalta. Olisikohan siinä meillä tulevaisuuden lupaus Suomessa raskaaseen sarjaan? Varmaan helppo tänään. Herran jumala, mitäs Hyväriselle tapahtunut. Nyt on kyllä erinäköinen mies, onko se lihasta otettu vai... No mutta on varmaan helppo ilta tänään Hyväriselle, kun katsoo tätä sotanorsua, anteeksi siis tätä sotaratsua täällä vastapäätä. Nyt on kyllä... Voiko tää pitää paikkaansa? Kuunnellaan nää punnitut... Herran jumala, kun on Hyvärinen. Lihonnut. Nyt jos heitä ihan villin veikkauksen, mutta vähintään 35 kiloa tullut miehelle lisää. Mitäköhän, onkohan pitää Pekkamäeltä kysyä, että onko tässä joku sairaus taustalla. No, mä oon raskaita 110 kiloa. Hän on 20 kiloa muutamassa kuukaudessa lihonnut. No, katsotaan mitä pullukat pärjää. Anteeksi, raskaansarjan miehet pärjää, että... Yleensähän raskaassa sarjassa on tärkeää, että lyö kovaa, mutta kyllä siinä liikkuakin pystyisi. Kattokaa nyt näitä kavereita, herran jumala. Kyllä, nyt on kyllä sanottava, että katsojat, nyt ei ole kyllä vetänyt tämä ottelu juuri ketään tänne. Kohtalaisen pihalla oleva Jukka Järvisen, mutta muuten ei näytä yleisöä olevan. No niin, sieltä lähtee rauhassa. Niin kuin aivan karmeet makkarat on serbialaisella kyllä, mutta kyllähän ihan hyvin lyö. Ja sieltä Hyvärinen käyttää vasentaa etäisyyden ja heti lyödään ristiin. Ja kyllä raskaan näköistä liikettä, ei kumpikaan hirveästi käytä jalkoja. Noin, Hyvärinen heti sitoo siinä. Ja Hyvärinenhan Katajanokalta kotosi alkujaan ja siellä jo kadulla on kuulemma ottanut...
ottanut ensimmäiset nyrkkeilykokemuksensa. Ja sieltä jo, jaha, loppuko kunto Serbiltä vai mikä, mutta lattiassa käydään ja tuomari laskee lukua ja ei oikein tiedä mitä sanoisi tästä näin, että jos raskassarjakin halutaan Suomessa uusia uriin, niin ei ehkä tämmöinen. Ja hyväri, voi herran jumala, kun pahan näköistä on. Siellä hyvärinen väistelee. Ja ensimmäinen erä ohi. Mitäs tästä nyt sanoo? Kai se hyväri se erä oli. En oikein nähnyt, että liukastuko tää möhkäle siinä vai ottiko osumaan. Mutta laskua tuli. Eiköhän tää nyt hyväriselle 10-9 laiteta. Et siellä mäkin antaa ohjeita varmaan ihan muodon vuoksi. Että eihän tässä nyt ole kysymys oikein mistään muusta kuin tämmöisestä kahden paksukaisen taistosta, mutta jaha, sieltä tulee ala koukkua, lyö hyvärinen. Joo, Katajanokalta on hyvärinen kotosi ja sieltä kato, ai, hyvärinen ottaa pari poskeen siinä, mutta ei näytä olevan moksiskaan ja nyt lyödään taas isot miehet kovaa. Joo, Katajanokalta on kotosi ja sitten on Taimaassa harjoitellut paljon ja Joni Nymanin kanssa Rusalla ja Nyt on Pekka Mäen ja tallissa on harjoitellut Edi Statlia kumppanien kanssa. Joo, siellä on odottava tunnelma. Serbi yrittää lyödä alakoukun sieltä. Hyvärinen kontraa siinä. Nyt alkaa pojat väsymään. Ai, kyllä tää on ihan suoraan sanottuna säälittävän näköistä touhua. Siinä on toinen erä ohi ja pistetään nyt Serbille ihan vaan sen vuoksi, ettei ole taksikuski turhaa Suomeen tullut. Nyt on erät tasan kahden erän jälkeen. Nyt ei hyvärinen näytä hyvältä. Kyllä on eri mies kuin aikaisemmin. Seisoo silmät päässä ja tukka ja sieltä joo. Serbi on vähän aktiivisempi ja hyvärinen yrittää käyttää kaikki tuohon oikeaan lyöntiin. Kädet pysyy kuitenkin ylhäällä vielä. En sitten tiedä. Sieltä yritetään alakoukulla lopettaa ja hyvärinen jaksaa lyödä ja sieltä tulee Serbi. Ihan kuin hidastetusta filmistähän tämä alkaa olemaan. Ja sitten lähtee viimeinen erä liikkeelle. Pekka Mäki tulee kertomaan sieltä ohjeita. Serbi ei edes istu. Hän osoittaa tällä näin, että ei tunnu missään. Kato, hyvä perse on siellä. Anteeksi. Joo, se on. Ja sitten lähtee viimeinen erä liikkeelle. Et laitetaan nyt vaikka hyväriselle aktiivisuuden vuoksi toi viimeinen. Ja siinä pulkat vähän halailee. Noin, on tosi kiva. Sieltä tulee. Noin. Hyvärinen muodon vuoksi vähän taputtelee Serbiä siinä. Nyt nojaillaan ihan kunnolla. Ei tämmösiä kavereita tässä kunnossa. Ai, hyvärinen on ihan loppu. Kattokaa, kun ei happi kulje enää yhtään. Karmeen pakin se on itselleen hoitanut kyllä. Hyi, helvetti. Mitä, onks ne raskausarpia vai mitä ne on? Joo, ei kyllä. Hyvärinen siinä lyö. Sieltä tulee oikeita koukkoa, vasenta koukkoa. Mutta ei ole voimaa, kun ei kavereilla. Ei ole. Ja sieltä tulee perille Serbiltä muutama isku. Ja takas hyvärinen menee siihen asentoonsa. Ja aivan karmeeta katsoa. Siinä nojaillaan ja tönitään vähän. Joo. Ei oikein kumpikaan löydä nyt sieltä mitään. Tuomari tulee keskeyttämään siihen, että eipä nojailla kaverit enää. Viimeinen 10 sekuntia. Sieltä tulee Serbiltä vähän osumaan, mutta näihin hyvärinen on tottunut. Että niin kuin naamasta silmistä näkee, niin lyöty on paljon, iskuja otettu perille. Ja ottelu päättyy ja
En nyt tiedä, miten tätä kuvailisi. Ei tämä ainakaan voitto nyrkkeilylle ja nyrkkeilyyleisölle ole, mutta niin kuin varmaan näette tuolta katsomasta käsin, niin itse laski, että 5 maksanutta katsojaa on saapunut tähän iltaan. Että tietenkin jokainen voi miettiä, että kannattaako tämä, mutta katsotaan nyt, että miten tämä päättyy. Että Hyvärinen ainakin on mielissään, että kaikkensa antaneen 4 erää nojailua. Ja nyt kuunnellaan, että kumpi pisteille menee, niin kuin tiedetty. Ja Hyvärinen on ensimmäisen tuomari. Ja toinenkin menee Hyväriselle. Ja Hyvärinen menee yksimielisellä tuomiolla voittoon tästä alemman puliukkojen mestaruusvyöstä, jos nyt tälle ei tietenkään. Tämä nyt oli ihan vitsiä. Ihan nyrkkeilyillassahan tässä ollaan. Sieltä nyt Hyvärinen lähtee rintarottingilla. En tiedä kuinka tasokkaaksi. Jaha, siellähän on Pälvikaljunen Jarkko Lahti, jos muistatte tämmöisen. Hän on ollut kulmassa siellä ja lähtee todella tohkeena sinne mukaan. Ja hän on tää Olli Mäki-elokuva, Olli Mäkeä esittänyt, jos joku muistaa vielä tämmösen mustavalkoisen Raina. Ei se hirveästi katsojia saanut, jotain palkintoja voi. Jaha, siellä ollaan haastattelussa. Tämä on varmaan tälle Hyväriselle ja tämmöisille nyrkkeilijöille just se paikka, minkä takia he ottelevatkin, että sais vähän sitä feimiä siellä. Mutta hyvä. Halo? No niin, lopetas nyt se pullan mussuttaminen ja ruvetaan salilla hoitaa sut kuntoon. Vaikka nostalgias tyke toki klisee, on aika tutustutta tokat periodi legendaariseen. Kasarin viattomuus jäi limudiseen, nyt jäi vaan velka paikalliseen. Missä milläkin sijaitsikaan, petoksen vihreä mailion. Kattus tämmi ylä krunaa ja spora kallio. Siellä on kaulu seurata kesken kasvosen drivea. Itse tuhosta, edes vastuutonta naivia ikäis darrassa. Se sattu ihmisyyden taakasta, krevi kasassa, takaa jo fakki makasta. Fyysisyys tynsästä, hiili hapotonta malasta. Näistä tunnelmista koukku, kastokoi rannasta. Ja jatko loska paskassa, joukko liikettes. Auta armias, kun oli meidän joukko liikettes. Me oli katumainetta, siis miks vitus pyrkii pinnalle niinku mut dorkat. Näyttäytyy näin jyrkiin. Masku pidettiin varjossa niinku mutki aktiviteetit. Underground mentaliteetil. Prioriteetti oli säädyttä oma identiteetti. Vaik soundi oiskin valtavirralle kuriositeetti. Mut niin kaikelle pohja valettiin. Koska harmaa alue veti puolessa ku magneetti. Jää myös paskoi tuliaisi ajat, joita jotku maksaa yö. Silloin kun uus rappi oli oikeesti hyvä ysäri pankki. Ysäri pankki.